4-0 Suomen hyväksi, kun jälleen tulee uutta vyöryä. Siinä on Kiprulla paikka ja hän vetää maalin! Tämä sama tuholaisryhmä on jäällä. Tämä väkisi sieltä niin kuin leijona pitääkin. Ja koukki itse vetopaikkaa. Ja ei, mikä veto! Ei, mikä veto kolmella pelaajalla! Koivu, sieltä tulee takaa vielä laukaus ja mikä kiskaisu! Mikä veto Toni Lönnmanilta! Lauksia tulee ja maalin kulmalla Koivu! Ja siellä on! Näin näyttää Dan van Massenhoven! Valkoinen vyöry tekee jälleen ylivoima maalin! Pienestä kolmasta tyhjä vai ei tule! Tule! 11 sekuntia aikaa! Nyt huudetaan! Suomi tasoittaa pelin 3-3! Ihanaa leijonat, ihanaa! Kanadaa vastaan tämä on ihanaa! 11 sekuntia aikaa jäljellä, Suomi tasoittaa 3-3! Joka hetkistä nautin ja tää on hieno lopetti. Moskalaiset hakevat siinä omat paikkansa. Granlund jälleen maalin takaa. Hakee syöttö, siellä on vielä! Mikä yhteys! Kolmannen asteen! Että olen kiitollinen ja ylpeä siitä, että olen saanut pelata teille kaikki nämä vuodet. Kiitos.